Moi vaan kaikille. Ja meikäläinen kokkivepää ja salama PVP. Eikä me syödään Mama Nuudelsin täyttä hyvää nuudelia ja hyvää näitä. Mutta siis siihen tulee vielä chiliä. Laitettiin ne kaikki. Niin, ja tässä on mun oksennuspullo. Joo, tossa sellainen. Eli mun, ei tuon. Joo, tässä on mun kyllä. Sitten tässä on siis täyttä chiliä. Ja tällaista. Sitten meillä on tällaiset kepit syötäviä. Ja sitten, että muistakaa. Eli yksi kuvaa eka ja sä kuvaat eka mulle. Joo. Äläkä pelleile sen. Mal. Joo. No niin, alkaa! NYT nyt. No niin. Lopetatko? Oota. Sano heti, kun lopetat. Eli tää on vähän niinku haaste, että kumpi pystyy syödä. Eli sä lopetat. Noniin, ota kuvaus. Laitetaan nää tänne. Noniin, elikkä NYT nyt. Nää polttaa ihan hitosti. Hei, mulla on idea. Laitetaan lisää chiliä tonne. Ota. Noniin. Siinä tuli oksennus. Noniin, laita se pois. Laita kuvaus pois nyt. Ei. Laita se pois. Elikkä mulla oli suunnilleen saman verran kuin tuolla. Pitäis olla. Mä söin niin paljon. Mä söin enemmän kuin toi, elikkä mä oon Finnair. Kuningas. No niin, otappa tää kamera, mä näytän sulle miten oikein syö. Mulla on jotain palloja tuolla. Ai vihreät. Jotain semmoista. Niin on kaalein. Siinä se syö. Hyvin syö. Ja nyt jatketaan toisen haasteen parissa. Eli jotain tällaisia. Tällaisia 5. 5. Sitten on mun vuoro. Näin. Toivottavasti mä en kuole. Vaikka nää ei oo mitään Että kesällä kielelläkään. Mitä mä tiedän, jos toi on ollut tälleen. Lähdetään. Oi. Siinä on mun annos, sopiiks? Sopiiks, että tässä on mun annos? Sopii. Eli Laita ne kaikki. Ota! Joo, noin hyvä. Ne kaikki suu. Eikä nää vaan laittaa sitä kipua enemmän. Ja tässä on mestari. Siinä on mestari lemmikki, kattokaa. Siinä on Herapossu. Älä koske Herapossun taloa. Älä koske Herapossun taloa, se on Herapossu. Tässä on Herapossu, se ilmeilee nyt teille. On joo. Tähän ehkä voitais lopettaa video. Aika pitkä jo kuvattu. Kohta ehkä lopetetaan jo. Joo, mutta mitä haasteessa tulevasta ottaisiassa. Joo, nyt. No niin, tosiaan se on vessa. Kumpi kusee. Niin mä en kato. Milloin sä aloitat? Vaikka nyt. Älä.
se kussi tulee, no niin. Tuo kokoinen sit toki. No niin. Sun vuoro. No se kesti noin joku... Ei 20 sekkaa. Niin. Hei, isommalle. Tää pitää olla nyt hyvä. Ei sun silmät näyttää jätteen. No siihen ympärä punaiset. Tää alhuuli on ihan punainen tässä. Ei Niin, no niin. Menepä meskiin. Kato mua. Onks mun huulet? Onks mun oikeesti? Mä en semmoinen sekkaan. Tarkoitat sä siis noita? Ei vaan. No niin, mene. No niin, ota. Eläkää. No niin, laskenta alkaa. Mäkään en tehnyt oikeesti. No mä en katso ite sinne, mä katson koko ajan huutoon. Ei. Miksi? Mä haluan katsojakaan näin. No kun... Elä ala! Okei. Oikeesti. Muuten me ei tehdä tätä haastetta. Okei. Oh yeah. En mä avaa sitä. En mä laskenut.